Mikä on, täytyy kysyä, paras taktiikka tuohon niinku... Totta. Kova alkuun ja sit vaan tasaisesti loppu, että niin se on lopussa oikeastaan sama kävelet. Ei kuitenkaan täysiä alkuun, vaan kovaa alkuun. Kovaa. Mutta tässä alussa saa niinku eniten sekunteja. Siellä lopussa on vaikeampi kiri. Okei. Näin se on. Ja muista kädet näin, sit lopussa voi työntää reenistä. Valmiiksi kädet tähän, voi niinku... Mä ehkä käydän. Tässä on siis painaa työkoneet. Ihan sama taktiikka kuin kaikessa muussakin pitkän matkan juoksusta. Aluksi niin kovaa kuin lähtee ja lopuksi niin kovaa kuin jaksaa. Huhhuh. Jaha. No niin, mennään. Ihan kova alku. Ja loppuun vaan menee. Nyt on vaan. Nyt on enää vähän, ei paljon enää. Hei. Aika oli huono. Hirveintä, mitä jaloilla voi ihminen tehdä. Juosta 427 porrasta. Ja luullaan, että sen jälkeen on hyvä olo. Virhe.